päähän. Ei täällä on sama netto kuin mitä menit. Joo, ja nyt ei näki. Paljon meillä on nyt yhteiskilometri? Yhteiskilometri taisi olla 36. 36. Elikkä tänään vedetään vaan tuohon huikkimaikoille. Kymppi kyllä vedetään vaan tänään. Tänään ei kyllä pysty enempää. On jotenkin niinku ihan pakko. Oli ukko. Jep. Vähän tässä nyt ukkosti ja vähän sade vielä ropisee. Ei täällä on sama reitti kuin mitä menit. Joo, ja nyt ei enää kiinnosta. Kerran kastui jo, niin nyt voi tulla vaan. Noin. Ja miten meni? Meni hyvin. Sitten mennään. Elikkä tosiaan oltiin, mikä tää nyt oli? Huikkimajoen niin tässä autiotuvalla. Ei päästy tonne autiotupaan. Yöksi oli sen verran porukkaa, mutta nukuttiin sitten teltassa. Ja aikamoinen rankkasade tossa tuli jo siinä 10 aikoihin. Suurin. Joo, ilta 10 aamu 6, niin aivan täyttä kaatosadetta. Ja nyt matka jatkuu kohti Saarijärveä. Siellä sitten pidetään pieni huoltotauko. Meillä on molemmilla oikeastaan kamat aika märkänä, kengät plus sukat. Joo, 2 kilsaa tulisi sitten tänään, että tänään sitten otetaan se hukattu päivä kiinni, niin tänään sitten kävellään. Että jatketaan matkaa ja tonne kohti Saarijärveä ja siellä sitten pieni huoltotauko. Jaha, se oli legendaariset Prisma-roksit jalkaa ja ei muuta kuin yli. Siellä näkyy tuolla tunturin päällä luntaa. Taas mennään. Nyt on vähän isompi tällä kertaa. Joo, ei oo mikään pieni. No niin, päästiin se aikaisempi joki yli. Tai koski. Ei siinä muniasti vettä. Kaikki oikeastaan kamat vaihtoo. Jep. No, 100 metriä siitä eteenpäin. Ja taas sukat saatana märät. Ja kengät. Ja kengät ja kaikki märät taas. Ylitettiin tosta toi joet, kosket ja meillä olisi nyt semmonen vielä joku 4 kilsaa täs matkaa tohon Saarijärvelle, että siellä se näkyy nyt se Saarijärvi. Vielä olisi hetki kaupungilla. Todennäköisesti otetaan vielä kapumaan tosta Nyppylän yli. Ja siitä sitten pitäisi löytyä toi eräkämppä.
lähtee nyt. Jatketaan vielä hetki matkaa. No niin. Sitten mökki löytyy tuolta. Nyt päästiin vihdoin ja viimein perille matkaa. Meillä meni semmoset 6 tuntia nyt tähän 12 kilsaan. Ihan jepa. Ja nyt mikä. Ajateltiinkin, että varmaan johonkin tähän 1-2 väliin se menee ja kello nyt sitten on 20:2. Ihan ok aikataulu. Et katsotaan, nyt vedetään ihan rauhassa tää tauko. Et jos menee 4 tuntia tosiaan, niin sit menee, et sille ei oo mitään merkitystä. Niin lähdetään taukoilemaan vihdoin ja viimein. Joo, meillä on kyllä tossa keitivedet kohta valmiita, mutta otetaan nyt nopeasti. Se oli aikamoinen 12. Se oli aikamoinen 12, joo. Siinä oli vähän vesistön ylityksiä muutamat kohdat ja tosi paljon suota ja kammat sai aivan litimäräksi. Nyt tultiin tähän Saaranjärven autiotuvalle ja katsotaan nyt vähän auki vielä, että jatketaanko nyt tästä vai jäädäänkö tähän nukkuun ja jatketaan sitten huomenna pitkällä päivällä. Ois se nyt ihan kiva noin kamat saada kuivaksi, että vähän mukavempi jatkaa. Että. Jep. Mut, joo. Katsotaan tossa vähän parin tunnin päässä, kun ollaan syöty, ollut kamina vähän aikaa päällä. Joo, näin tehdään just nyt kun kello tikittää nyt 3:30, että varmaan tossa 6 aikoihin varmaan katsotaan nyt, että mitä tehdään. Että sit vaan eletään sinne johonkin 10 asti, jos päätetään, että lähdetään. No tässä on kuitenkin 10 matka vielä. Joo, 10 matkais sitten. Alunperinhän meillä oli tarkoitus kuitenkin, että tänään mennään tonne Suomasjärvelle asti. Että tässä just nimenomaan vaan ruokatauko ja sit meno jatkuu, mutta tuossa nyt mutkia tuli matkaan. Niin. Ja kun Suomasjärven jälkeen olisi saman tien pari nousua, mitkä olisi kiva jatkaa, niin kun on just heränneenä siihen. Joo, se olisi kyllä ihan hyvä, kuin että vetää sitten kesken tai sitten, sitten vaelluksen loppupäästä, niin se olisi vähän nihkeetä kyllä, että mieluummin sitten aamusta. Et sinänsä olisi kyllä positiivista, jos päästäisiin jatkaa, mutta riippuu nyt vähän tosta, että miten noi kamat kuivuu tietenkin. Joo, kyllä me ajateltiin nyt, että me jatketaan kuitenkin tänään matkaa ihan vaan sen takia, että kun lähdettiin katsomaan karttaa, niin mitä meidän tulisi sitten huomenna sitten muuten. 27. Niin tulisi muuten huomenna, eli parempi lähteä jatkaa sitten matkaa. Odotellaan nyt, että tossa toi hiilos vähän viilentyy vielä ja sitten ehkä uskaltaa lähteä jatkaa. Aika hyvin saatiin kuivaksi. Vissiin molemmat sai sukat kuivaksi. Ja housut. Fliisit on vähän nihkeä tutuset, mutta muuten ihan ok. Kengät on kuivat, joo, saatiin nekin onneksi kuivattua. Ihan jeppis. Ehkä nyt jaksaa jatkaa vähän aikaa. No ei paljon ollut tässä. Vähän 3 tuntia ehkä. Ei mitään, odotellaan, että toi hiilostus vaan tosta. Hiilos vähän tosta laskee ja uskaltaa jättää sen tuohon. Sitten jatketaan kyllä matkaa.